No niin, tervetuloa. Tässä on innoomnia.fi-palvelun etusivu, ja tämä pieni videoklippi kertoo, miten tuohon etusivun oikealle puolelle saadaan näitä ajankohtaista uutisia, joista nyt ensimmäisenä siinä näkyy tuo innoomnialle näkyvyyttä ja vertaisarviointia Katarissa ja Brysselissä. Eli tämän tyyppisiä pieniä uutisia, joissa jokaisessa lukee lue lisää, että siitä pystyisi näkymään pidemmältikin. Nämä tehdään tuolla projekteissa, eli siellä vihreässä kentässä ihan ylhäällä näkyy tällainen väli tai tällainen otsikko kuin projektit. Mä klikkaan siitä. Ja kun mä menen tänne projekteihin, niin nyt mä voisin lisätä uuden projektin, mutta tässä tapauksessa mä teen esimerkin tonne mosaiikkiryhmään, joka näkyy tuolla oikeassa reunassa. Mä teen sinne uuden artikkelin, jonka mä haluan näkymään etusivulle. Mä oon tämän ryhmän jäsen, siksi mulla tuossa vasemmalla lukee tommonen kohta kuin lisää sisältöä, artikkeli tai tiedosto. Mosaikkiryhmän uusimpia uutisia on japanilainen iltapäivä ja sitten tuo mosaikkiryhmän kokous, ne näkyy tässä. Ja tuossa vihreässä kentässä näkyykin sana mosaikki, se tarkoittaa, että tuolla rivillä aina on tieto, että mikä on se kulloinenkin näkymä, jossa olen nyt. Ja tähän mosaikkiryhmään haluan lisää sisältöä, mä klikkaan sanaa artikkeli. Ja näin mulle aukeaa artikkelin luomisikkuna. Mä annan sille otsikon. Pistäis vaikka perjantai-illan huumaa. Ja uutinen koskee mosaikkiryhmää. Ja valita sille kuva. Valitaas vaikka tuolta maapallokuva sinne. Ja sitten kun se siirtää sitä, niin mä voin oikeastaan ruveta jo tuossa kirjoittamaan tätä tekstiä. Ja nyt kun mä rupean kirjoittamaan tekstiä, niin kaikkein fiksuinta on siitä tekstikentän alapuolelta varmistaa, että tekstimuoto, niin se olisi ei suinkaan full HTML, jolloin tarvii osata koodata, vaan VisiVyg. Se on lyhennys sanoista what you see is what you get. Ja nyt on tommonen tekstikentän yläpuolella oleva tyypillinen ruuleri, tommonen ohjain, jossa on lihavoinnit ja tasaukset ja luetteloinnit ja linkit nettiin ja kaikki tämmöiset saa aikaiseksi. Mutta pistetäänpä tähän nyt sitten vaikka että pieni teksti. Noin. Ja nyt kun mulla on tämä teksti, niin sitten mä voin, mulla on se VisiVyg-tila, niin mun on helppo tästä vaikka nyt sitten tuo yksi sana tuosta kopioida ja pistää se boldaten noin ja nyt sitten se on todella mahtava perjantai-iltaa maailma. Ja mä voisin lisätä tähän jonkun tiedoston, jos haluaisin. Jos vaikkapa joku tapahtumajuliste olisi PDF-nä tallennettu, niin tästä se olisi helppo siihen liittää. Ja kun mä haluan tän nyt etusivulle, mä pistän, niin anteeksi, mä en pistä ruksia tuohon kohtaan älä näytä etusivulla. Jos mä haluaisin vaan tähän omaan projektiin, tähän mosaikkiprojektiin nyt uuden tiedon, mutta niin, että se nyt ei ole ehkä ihan etusivu-uutinen. Sitten mä pistäisin ruksin tuohon. Mutta nyt me harjoitellaan sitä etusivulle pääsyä, niin jätetään ruksi pois ja alhaalta vaan tallenna. Ja nyt kun se sen artikkelin luo, niin kohta se näyttää, että mitä tällä mosaikkiryhmässä nyt sitten on tämä, miltä se uusin artikkeli näyttää. Me ollaan edelleen siellä mosaikkiryhmässä ja uusin uutinen on perjantai-illan huumaa, siinä oikealla näkyy. Ja nyt tämän pitäisi näkyä myös etusivulla, eli siellä vihreässä kentässä mä klikkaan InnoOmnia logoa, jotta mä pääsen tämän palvelun etusivulle. Niin katsotaan nyt, siellä pitäisi ajankohtaista palstalla löytyä se uutinen, kyllä vaan. Siinähän se uutinen lyhyesti löytyy. Jos mä klikkaan lue lisää, niin sieltä nyt sitten ainakin se kuva pitäisi näkyä. Ei siinä nyt muuta tekstiä tainnut ollakaan. Osuinko mä siihen? En ihan osunut. Nyt osuin. Joo. Okei. Siinä se on. Ja mikä estää treenaamasta? Tää on näin helppo poistaa. Nyt mä klikkaan tuota muokkaa painiketta. Noin. Ja sen jälkeen mä voin sitten muuttaa tekstejä tai ihan alhaalta löytyy poista. Poistetaan koko homma. Sitten se vielä
kysyy, jos mä nyt oikein muistan, se kysyy vielä varmuuden vuoksi, että poistetaanko todella. Kyllä poistetaan. Ja nyt se palaa sitten etusivulle, niin että ei sitä uutista enää siellä ole. Sen pituinen se